Jatketaan täältä sivusivukallisteluista. Ensin katsotaan asento. Noin lantiolevinen haara-asento voi toki olla ihan pikkasen enemmänkin, nyt kun kallistellaan sivulta sivulle. Ajattele, että sulla on tukivyö, eli imase vatsaa pikkasen sisään. Selkä ei saa olla ihan suorana niin, että lantio olisi liikaa pystyssä, mutta ei tietenkään myös notkoselkä. Eli selän luonnollinen notko, polvet pikkasen koukussa, ihan pikkasen vaan. Olkapäät sivuilla, pitkä niska, rintakehä. Ja kuten sanoin, niin saa ottaa vaikka ihan pikkasen leveämmän haara-asennon. Ja sitten lähdet kallistamaan puolelta toiselle niin, että roikotat päätä. Annat painovoima hoitaa venytyksen. Ja nyt kun mä lähden tästä tunnin aikana näyttämään paljon niitä eri vaihtoehtoja eri välineillä, niin jos sulla ei ole niitä välineitä, mitä mä tuota aina näytän, tai minkä vaihtoehdon mä annan millekin välineelle, niin sit jatkat vaan sitä liikettä, mistä ollaan aloitettu. Eli ensin mä näytän aina sen vaihtoehdon, missä ei tarvitse käyttää välineitä ollenkaan. Ja tietenkin on ilmiselviä juttuja, missä vaan teet sen liikkeen muuten ihan samalla tavalla, mutta ilman välinettä. Eli sivu-sivutaivutukset edelleen, jos haluat, niin nosta sieltä toinen käsi aina ylös niin, että saat vähän enemmän venytystä tänne kyljen puolelle. Ja etelä pitkäkestoisia venytyksiä, eli älä jää sinne. Vaihdat saman tien aina toiselle ja toiselle puolelle. Ja nyt jos haluat tässä käyttää painoa molempiin käsiin, ehkä helpompi tehdä tämä liike. Eli edelleen voit jatkaa joko niin, että et nosta kättä ylös, käsiä ylös. Ja esimerkiksi tässä voisi yhtä hyvin olla vaikka 10 kilon kahvakuulat, jos ei ole mitään hankaluuksia tai kipuja kylkien kanssa, harteitten, niskan kanssa. Sitten vaan pitää hidastaa sitä liikettä vielä vaan enemmän. Tai jos sulla on painot käsissä, niin voit nostaa sieltä myös ylös. Ja mitä raskaammaksi tämä liike muuttuu, kun nostat kättä ylös, niin sitä rauhallisemmin teet. Eli älä revi. Jatka edelleen vaan sivusivukallisteluita. Nyt jos haluat, niin nosta molemmat kädet ylös. Ja sitten taivutat siitä niin, että kurotat aina toisella ja toisella kädellä sinne ylös. Toinen käsi siinä menossa kohta. Seuraavaksi aina sinne ylös. Ja toki tämän voi myös tehdä painojen kanssa. Eli kädet ylös, kurota, kurota, kurota. Tämä alkaa olla jo sellainen, että tulee aika tehokas liike tai tehokas tuntuma tuonne kehoon.